Mennään nyt vittu suoraan videoon. Eli YouTubessa on semmonen kanava kuin mielenkiintoista tietoa, josta monet varmaan tykkää. Monethan juuri sanoo, että oi kun se on niin hienoa, että se robottikanava on siinä ja voi että. Tosi paljon duunia nähnyt sen eteen ui juma. Mutta ensinnäkin toi ei ole vittu totta. Katoin yksi päivä kommentteja niin siellähän ihan perkeleesti sanotaan, että se Google-kääntäjän tekoäly ääni häiritsee. Ja otetaan nyt ensinnäkin tää video tästä näyttöön. Miten löytää uima-altaaseen pissanneen henkilön? Sä et oo edes lähteitä merkinnyt, et ole edes maininnut, että toi video on osittain peilitetty. Ja vielä tuo vitun paska fontti. Etkö sä osaa käyttää suomalaisia fontteja? Onko sun ihan pakko käyttää jotain amerikkalaista paskaa? Muutenkin sun tarkoitus on saada tilaajia ja rahaa. Hashtag poista kanavasta ois hyvä tälle, koska vähän vituttaa. Tässähän se tärkein asia on raha. Ja kuten Matukka jo sanoi Sontaboksissa Top 5 Finin kohdalla, että rahan maksimointi on päämäärä. Sä varmaan käytät sub-botteja, koska eihän kukaan voi saada 20 000 tilaajaa vaan tekoälyn äänellä parissa kuukaudessa ilman kunnon kontenttia. Ihan vitun oikeesti poista kanavasi. Ja tosiaan tää hashtag poista kanavasi on tällainen Sontaboksin kaltainen sarja, jossa räntätään paskat tubettajat. Ja toi naama sun videoissa on läpinäkyvä GIF ja ton tekoälyäänen miten löytää uima-altaaseen pissannut henkilö? Vois vaihtaa ja puhu ite siinä. Ellet oo joku 8-vuotias kehari. Mutta joo, toivottavasti tuo paska poistaa kanavansa. Moro.